Toimiks tää nyt? Joo, eli tää tausta, niin tää on mä en vittu jaksa tehdä uuden. Se on tää sama. Voisin puhua tästä musiikista ja niinku musiikista ja musiikin tekemisestä. Vittu mä en tiedä nopetaks tää mitä tää on. Siis vittu musiikin tekeminen se ei niinku vaadi yhtään mitään. Mun on pieni luntalappu tässä. Mä en voida olla katsomaan. Se ei vaadi yhtään mitään, että mä oon ite tehnyt musiikkia 20 vuotta täysin niinku ilmaiseksi. Koska se on vittu mukavaa, hauskaa puuhaa välillä. Esimerkiksi niinku bändit Iron Maiden, AC/DC, Glamouria, Apulanta, Opeda, Eponormaali, Ervin Goodman ja niin edelleen. Niin kaikki on vittu ansainnut sen, koska ne on tehnyt helvetisti keikkoja monta vuosikymmentä ja piirtäneet yleisöä. Piirtää edelleen jotkut. Sitten taas jotkut 2000-luvun jälkeen tulleet yhtyöt tai artistit, niin ei vittu ansainnut yhtään mitään. Se ei jumalata menkää oikeisiin töihin jos pystyy. Ja sitten tosiaan kirjoitajat on sitten jutu erikseen, että siihen vaaditaan hieman älyä ja pitkäjänteisyyttä ja lahjoja. Ja tää taiteilija nimikä nyt ei jumalauta. Se et oo yhtään niinku superihminen, jos sä teet musiikkia tai maalaa tauluja. Ihan tavallinen ihminen, niin kaikki muut niinku, että niinku tärkeimpää nyt on nää hommat, mitkä pitää yhteiskuntaa pystyssä. Esimerkiksi sairaanhoitajat, sähkömiehet, veimiehet, talonrakentajat, rekakustit ja niin edelleen. Ne on paljon tärkeämpiä kuin musiikin tekijät. Sitten vielä nää nykyajan artistit, joilla kaikki on tehty valmiina ja sävellykset, sanotukset kaikki ja lopputulos on samaa paskaa mitä se on ollut. Mitä on sanonut radiossa viimeiset 30 vuotta. Joo, siis se on ihan ok, jos on lääkäri tai... No, joo, se on ihan ok olla lääkäri. Mutta se lääkäri on todennut, että se on työkyvytön. No, sä oot vaikka työkyvytön myös siellä lähellä fyysisten tai jopa henkisten ongelmien vuoksi, niin se on sitten ihan ymmärrettävää. Ei sinne mitään voi, mutta kyllä on nykyajan artistit, niin vois vittu mennä oikeesiin töihin. Ei viitu. Tää on karannut ihan käsistä tää musiikki. Joo, tää oli pieni rantti taas. Tai taas kun ensimmäinen rantti. Ripistä kaikille rockkukoille, Patelle ja Aleksi Laajalle ja niin edelleen. Kiitos.